ennen kuin päästään tätä ryhmätyötä tekemään, niin teen muutamia nostoja nuorisotyöstä ja tupakkatyön tarpeista siellä. Ensinnäkin tietysti tästä nuorisotyön tehtävästä, varmaan tuttua, vahvistaa nuoren osallisuutta lähiyhteisössä ja kulttuureissa yhteiskunnassa, tukea nuoren kuuluvuuden tunteen rakentumista ja osana ryhmää ja tukea nuoren sosiaalista vahvistumista. Erityisesti me ollaan Suomen syöpäyhdistyksessä nyt viimeisen vajaan 2 vuoden aikana tehty työtä kohdennetun nuorisotyön ja etsivän nuorisotyön kanssa. Eli siihen liittyen tässä nyt muutamia nostoja, tai onko tämä enemmänkin mainospaloja, että nuorisotyöhän on tietysti iso kakku, joka koskee sitten tätä ihan nuorisotaloilla tehtävää nuorisotyötä ja sitten tietysti tämän vanhemman kohderyhmän kanssa tehtävää työtä, mutta ylipäätään vinkatkaa mulle, jos tiedätte hyviä tutkimuksia tästä aiheesta aikaisempia, mutta aika vähän on tehty joo, hyvä. Jää, mäkään en muista enää tässä vaiheessa päivä. Tutkimuksia liittyen nuorisotyöhön ja nikotiinittomuus, savuttomuustyöhön. Eli hyvin vähän sitä on olemassa, ja itse asiassa kohta sitä on sitten saatavilla enemmän. Eli meillä on tosiaan tulossa tämmöinen Anne Puurosen kirjoittama tutkimusraportti liittyen savuttomaan tukeen, ja ilmestyy ensi vuoden alussa. Tammikuun lopussa on sen julkaisupäivä. Eli todellakin siitä on vähän olemassa taustatyönä, tietysti nuorisotyölle tausta-ajatteluna, tausta-asioina on sitten tietysti nämä kuntien savuttomuuslinjaukset ja julistautumiset, että nehän on tietysti tosi tärkeitä, koska kuntien nuorisotyöntekijät on kuntien työntekijöitä ja sitten heitä koskee sitten tietysti nämä linjaukset, mitkä sitten on sitten nuorten kanssa tehtävässä työssä erityisen tärkeitä. No sitten tiedetään myöskin, että kirkko on tehnyt näitä savuttomuuslinjauksia ja ne on tietysti sitten kirkon nuorisotyössä koskeva, on tietysti tärkeitä tausta-asioita. Sen verran tuosta valot, erityisesti kohdennetussa nuorisotyössä, niin nuorista jopa 70% käyttää tupakkatuotteita, että se on valtava iso määrä ja siellä sitä työsarkaa todellakin on paljon. Eli kun puhutaan tämmöistä kohderyhmästä, jotka ovat sitten monienkin ongelmien parissa painiskelevia. Nostin tuohon muutamia asioita, mitä tulisi tehdä. Eli tulisi selvittää tupakkatyön nykytilaa ehkäisevän päihdetyön sisällä etsivän nuorisotyön ja työpajatoiminnan perustehtävän kannalta. Tulisi kehittää uusia nikotiinittomuutta tukevia työmuotoja nuorisotyössä ja hyödyntää tietysti tätä positiivista nuorisotyöntekijöiden luottamuksellista suhdetta nuoriin tupakkatyössä. Eli et siinä on valtava potentiaali tietysti olemassa, kun he työskentelevät siinä iholla ja luottamuksellisessa suhteessa, eli hyödyntää sitä nuorisotyöntekijöiden potentiaalia tässä tupakkatyössä. Tuossa muutama nosto siitä, että mitä tässä meidän tupakkatuotteet ja päihteet etsivässä nuorisotyössä ja nuorten työpailla hankkeessa on tavoiteltu. Nuori lähtöisen ja nuorta osallistavan tupakkatyön kehittämistä sovellettavaksi kohdennetussa nuorisotyössä ja nuorten muissa oppimissa toimintaympäristöissä ja järjestötyön roolin mallintamista tässä yhteydessä. Ja kuten tuossa jo sanoinkin, niin siitä on tulossa tämmöinen savuton tukiraportti, joka julkaistaan tammikuun lopussa. Ja siinä tarkastellaan siis toiminnassa mukana olevien nuorten omia asenteita tupakoinnista ja sähkösavukkeen käytöstä. Siellä perustuu nuorten haastatteluihin. Sitten tupakkatyön edistämiseen liittyviä kehittämistarpeita, kohdennetun nuorisotyön toimijoiden asenteiden ja työorientaatioiden sekä toimintaympäristön käytäntöjä ja toimintatapojen kannalta. Eli siellä on sitten tämmöinen laajamittainen kysely myöskin nuorisotyöntekijöille tehty tästä aiheesta. Ei ihan uutta tietoa. Ja sitten myöskin avataan tämä hankkeessa toteutettu kehittämisyhteistyö, eli siellä on toteutettu tällaisia videotyöpajoja ja erilaisia nuoria osallistavia tapoja sitten kohdennetun nuorisotyön asiakkaiden kanssa.
Eli tota, niin valitettavasti ei ole nyt niitä tuloksia tässä vielä kerrottavana, kun raportin julkaisupäivä ei ole vielä tänään. Sitä vähän yritettiinkin, että se olisi tähän tota, niin tupakka- ja terveyspäivään saatu, mutta tota, se ei ole vielä tota, niin julkaistavissa. Elikkä muutamia maistiaisia siitä, että miten nuoria voi osallistaa tupakkatyöhön. Tosiaankin osana tätä projektia toteutettiin tuolla Jyväskylän taidetyöpajalla tämmöisiä visuaalisia menetelmiä käyttäen. Meillä oli siinä ihan ammattiohjaaja palkattuna tai ostopalveluna toteuttamassa nuorten kanssa näiden kohdennetun nuorisotyön asiakkaiden nuorten kanssa tämmöisiä tupakkavideotyöpajaksi kutsuttu. Ja nuoret tuotti tämmöisiä tupakkakasvatusvideoita. Ei ole ihan uusi juttu, niitä on tehty ennenkin, mutta tuossa nyt, jos saadaan tästä tämä video toimimaan, niin voidaan katsoa yksi maistiaiseksi. Katsotaan, miten tämän kanssa käy. Joo, ja tässä oli yksi esimerkki näistä. Siellä tehtiin 4 muuta myöskin. Eli tota, niin, ja nuoret olivat kovin innostuneita näitä tekemään, että tosiaan kun saatiin siihen ammattitaitoinen ohjaaja myöskin heitä sitten tukemaan, että ne olivat niin kuin olivat innostuneita tästä prosessista. Mitä me ollaan tekemässä jatkossa ja mitä voidaan tehdä jatkossa? Me ollaan ensi vuonna aloittamassa Kajaanin kaupungin kanssa tämmöinen nikotiiniton nuorisotyöprosessin pilotointi. Eli siellä on tarkoitus kouluttaa henkilökuntaa ja sitten myöskin kerätä nuorten ja henkilökunnan aluksi kerätä heiltä tällaista arviotietoa siitä, mitä he tarvitsisivat, ja sitten kouluttaa henkilökuntaa ja myöskin sitten tehdä tällainen kokonainen prosessi niin kuin nuorisopalveluiden nikotiinittoman nuorisotyön ympärille rakentaa. Eli tota, niin ollaan päästy tämmöiseen tota, niin yhteistyöhön heidän kanssaan erään toisen hankkeen kautta. Ja tota, niin, tällainen, ja siis myöskin sitten toteuttaa arviointi tästä projektista, prosessista. No sitten me ollaan alkuvuodesta toteuttamassa tämmöinen nuorten tupakoinnin lopettamisen tuen koulutus kohdistettuna erityisesti nuorisotyöntekijöille. Ja siinä, niin kuin tänäänkin tässä päivän mittaan on tullut esille, niin ei ole tarkoituksenmukaista puhua pelkästään tupakka- ja nikotiinituotteista, vaan kytkeä siihen sitten myöskin alkoholi- ja kannabispuheeksiotto sitten mukaan tähän koulutukseen. Eli tällainen on tarkoitus toteuttaa täällä Etelä-Suomessa ensi vuoden alkupuolella ja sitten myöskin Pohjois-Suomessa loppuvuodesta. Ja sen lisäksi me ollaan sitten jo viime vuonna käynnistetty teemakoulutusta verkossa yhteistyössä Preventiimin, humanistisen ammattikorkeakoulun tämän yksikön kanssa, ja tämmöisellä nimikkeellä kuin Mukana ja äänessä, osallisuus 16 plus nuorten kohdennetussa ehkäisevässä päihdetyössä. Eli tätäkin, jos olette kiinnostuneita, niin kannattaa seurata tätä Humakin Preventiimin tarjontaa tästä, että tämän tyyppisiä toimia on siis tulossa tota, niin ensi vuoden puolella tämän nikotiinittoman nuorisotyön osalta. Elikkä tässä lyhykäisyydessään tämä nuorisotyönosto, tästä olisi paljon enemmänkin varmasti sanottavaa, mutta erityisesti nimenomaan liittyen tähän kohdennetun nuorisotyöhön liittyen, ja todellakin muistakaa tämä Anne Puurosen savuton tukiraportti, joka on tulossa ensi vuoden puolella, että siellä on ihan uutta tietoa siis nikotiinittomuuden edistämisestä nuorisotyössä. Ja nyt me päästään tähän ryhmätyövaiheeseen, eli Matleena muistaa varmasti paremmin, miten tämä meidän otsikko on tupakkatyön tarpeet koulussa ja nuorisotyössä, eli
Eli kun me ollaan nyt kuultu tästä yläkoulusta, ammattikoulusta, nuorisotyöstä ja vähän lukiostakin, niin sitä enempää pilkkomatta, niin me otetaan varmasti nämä kaikki nyt tässä sitten tarkasteluun, nämä eri kouluasteet ja vielä tämä nuorisotyökin kokonaisuudessaan. Eli me jakaannuttaisiin sitten, kuinka moneen ryhmään me jakaannutaan?